Mä esitän teille äidin tekemän kappaleen. Mä monesti hänen säveltämiä ja sanottamia kappaleita esitän. Tämän kappaleen nimi on Herra suojele kansaamme. Vähän niin kuin rukous sillä tavalla Suomen puolesta. Kumpa ymmärtäisimme, sinä se on, joka suojelet meitä. Kumpa kannassa näkisi, sinun käsi, joka varjelee meitä. Sinun käsi, joka varjelee meitä. Herra suojele maatamme. Herra suojele maatamme. Sinä vain sinä voit tuomme. Tavoittain ja päivinne. Itä Herra kutsu nyt kansamme. Herra kutsu nyt kansamme. Sillä vain sinä olet toivomme. Sinä tahdot pelastaa ne minä. Kumpa ymmärtäisimme sinun voima, joka puolustaa meitä. Kumpa kansaa tuntisi vainelijansa, joka rakastaa heitä. Vainelijansa, joka rakastaa heitä. Herra suojele maatamme. Herra suojele maatamme. Sillä vain sinä olet toivomme. Tavoittain ja päivinne. Itä Herra kutsu nyt kansamme. Herra kutsu nyt kansamme. Sillä vain sinä olet toivomme. Sinä tahdot pelastaa meidän. Ja kuinka rukous on voima, suuri voima se kantaa luoksesta taivaisiin. Ja kuinka rukous on voima, suuri voima se kantaa luoksesta taivaisiin. Herra suojele maatamme. Herra suojele maatamme. Sinä vain sinä olet tottamme. Valvotain ja päivinne itä. Ja kuinka rukous on voima, suuri voima se kantaa luoksesta taivaisiin. Ja kuinka rukous on voima, suuri voima se kantaa luoksesta taivaisiin. Ja minun nimeni on Keijo Varis ja minä olen tämmöisen Idea CE kristillisen koulutuksen tuki ry:n hallituksen puheenjohtaja. Meillä tänä päivänä pidettiin täällä ensimmäinen vuosikokous tällä Idealla ja me nimittäin perustettiin tämä Idea vasta tässä heinäkuussa viime vuonna. Valitettavasti pankkitiliä meillä ei ole vielä ja sen saaminen nykyään on kristillisille järjestöille jostakin syystä kummallisen hankalaa, varsinkin jos suunnitellaan maksuja ulkomaille, kuten me suunnittelemme, että me tuemme kristittyjen perustamia kouluja Etelä-Aasiassa. Kun Jyväskylän kristillinen koulu lähetti tästä Idealle laskun, niin minä huomasin, että siinäkin luki Jyväskylän kristillisen koulun ry. Eli tämä Jyväskylän kristillisellä koulullakin on ry. Hyvin monet tällaiset kristilliset koulut, ainakin niiden tuki ry, toimivat juuri tältä pohjalta, että ne on ryitä. Mutta tämä meidän ry, niin sen toimialue ei ole siis Suomi, vaan se on Etelä-Aasia, pääasiassa Intia ja Nepali. Ja tämä idea tällaisen perustamiseen niin saatiin tällaisesta Aune Hynyn
kirjasta, kun suomalainen Aune Hyny meni vuonna 1952 Intiaan ja perusti sinne vuonna 1969 peruskoulun ala-asteen, myöhemmin myöskin yläasteen. Aune Hynyn kouluissa on opiskellut parhaimmillaan jopa 1500 opiskelijaa ylä- ja ala-asteella. Me voidaan laskea, että Aune Hynyn kouluissa on vuosina 1969 sitten aina tähän päivään asti niin ollut ehkä 30 000 oppilasta. Ja tämä koulu on ylläpidetty suomalaisten kristittyjen varoilla, kummilapsitoiminnan varoilla. Ja minä sitten innostuin tästä siinä mielessä, että mun vaimollani on ollut täällä noin 10 kummilasta, joita hän on tukenut. Mutta sitten tämä FIDA ry lopetti 3 vuotta sitten tämän Hynyn koulujen tukemisen. Ja tämä kummilapsitoiminta siirtyi Rauman avainseurakunnalle. Tämän koulun budjetti on ollut hyvin vaatimaton Suomen rahamitassa mitattuna, että se on ollut vain noin 150 000 euroa, 120-150 000 euroa vuodessa koulujen ja lastenkotien pyörittäminen. Nykyään siellä on enää vain 200 lasta ja 200 lasta kouluissa ja lastenkodeissa. Ja se on supistunut huomattavasti, mutta Rauman avainseurakunta pystyy enää vain noin vajaa 40 000 euroa tukemaan siellä. Me kerrotaan enemmän meidän Intian matkasta tämän päivän lopussa, mutta me käytiin Intiassa ja tutustuttiin erilaisiin kouluihin siellä, peruskouluihin. Ja kerrotaan niistä myöhemmin. Mutta tämän päivän idea on siis se, että täällä erilaiset asiantuntijat puhuvat näkemyksiä siitä, mitä on kristillinen koulutus. Ja meillä on ilo olla siis Jyväskylän kristillisellä koululla, ja tämä kristillisen koulun rehtori Petteri Muotka aloittaa tämän. Ja sitten hän kertoo ensin, että mihin tämmöistä kristillistä koulua esimerkiksi Jyväskylässä tarvitaan, mitä virkaa sillä on, mitä hyötyä siitä on nykyajassa. Hän puhuu noin vajaa puoli tuntia, sen jälkeen kasvatustieteiden maisteri Juha Hentunen, joka on opettaja koulutukselta ja ollut kauan aikaa opettajana, ymmärtääkseni myöskin tällä koululla joskus opettajana. Hän puhuu sitten, minkälainen on hänen näkemyksensä mukaan ja joidenkin tutkimusten mukaan menestyvä peruskoulu. Sen jälkeen meillä sitten seuraavat puoli tuntia on ilo, että Suomen johtava oppimisanalytiikan tutkija ja professori ja Suomen johtava kasvatustieteiden tilastotieteilijä Jari Metsämurronen Turun yliopistosta puhuu, mitä on oppimisanalytiikka. Sen jälkeen me pidetään tauko. Antaa näiden nyt puhua ensin semmoiset 25 minuuttia per nenä. Toivottavasti jää 10 minuuttia aikaa kysymyksille ja keskusteluille siellä lopussa, mutta he nyt puhuu ensin oman asiansa. Ja tämä on todella hienoa, että te olette tulleet tänne Jyväskylän kristilliselle koululle. Minä kiitän teitä kaikkia, jotka olette fyysisesti tullut, ja minä kiitän teitä, jotka olette siellä Zoomissa. Te olette kaikki yhtä arvokkaita, vaikka meillä on osa on tiedemiehiä ja osa ei, ja tiedenaisiakin. Esimerkiksi tuo Jaana, kiitoksia, että tulit tänne Jyväskyläläinen. Sinä olet väitellyt tällaisesta kuin ympäristökasvatuksesta tohtoriksi. Ja Maria Mäkelä tuli Helsingistä asti, ja Maria Mäkelä on tämän Synnauksen koulun entinen kuraattori. Että hän tuli ihan muistelemaan vanhoja, mutta hieman uudistettu tämä koulu on, koska tänne on ilmeisesti 10-15 miljoonan remontti tehty nyt ihan vuosi sitten tai pari vuotta sitten. Ja Jari Metsämuuroselle kiitoksia vielä paljon, että sinä tulit. Mehän ollaan molemmat Turussa, mutta hän on yliopistossa professori, minä olen sitten ammattikorkeakoulussa johtamisen yliopettajana näissä ylemmissä tutkinnoissa, mutta me joskus aina silloin tavataan Turussa. Ja Jari on sikäli erikoinen kaveri, että hänellä on myöskin Nepalissa marjatila ja hän on Nepaliin perehtynyt erittäin hyvin. Hän on myöskin konsultoinut Nepalin koulujärjestelmää ja Jari on konsultoinut vaikka missä maailmassa. Jari on meidän Aidian yksi tällaisia kannattajajäseniä, perustajakannattajajäseniä. Ja itse asiassa Jarilla ja mulla on semmoinen idea, en tiedä kummallako se on toisistamme riippumatta tullut se idea, mutta että jos me saataisiin tämmöinen Best Finnish, esimerkiksi Indian School tai The Best Finnish Nepali School, vaikka kristittyjen omistama tuonne Intiaan tai Nepaliin, niin meillä voisi olla kummikoulu täällä, esimerkiksi Jyväskylän kristillinen koulu voisi olla vaikka tämä Hynyn koulun tai jonkun toisen koulun kummikoulu. Myöskin sitten ammattikoulutasolla.
että synnytettäisiin tällaisia kehittäjäpareja, jotka niin kuin kehittäisivät toisiaan. Ja me kehitettäisiin tällaista Paras Suomi-Intia-koulu tai Paras Suomi-Nepali-koulu-konseptia. Ja siitä on ihan semmoinen lyhyt paperikin olemassa. Mutta pitemmittä puheitta seuraavaksi tässä olisi tarkoitus nyt sitten löytää tämä seuraava esitelmä. Joo, se on tässä näin. Ja katsotaan, että se tulee tuonne taululle ja että se tulee esitysmoodiin. Tämä Zoomin palkki tässä mulla häiritsee tätä. Ja nyt Petteri Motkaa semmoinen 25 minuuttia puhut, että mitä haluat. Kiitos Keijo. Mä varmaan tuun sitten tänne ja... Joo, puhujien täytyy samanaikaisesti katsoa tuohon läppäriin että yleisöön. Ja sitten vielä kameran videokamera. Toivottavasti ei piivat ratkea, kohta vähän ylemmäksi tuosta. Seisotaan. Noniin. Tosiaan, tervetuloa Jyväskylän kristilliseen kouluun. On ilo ja kunnia saada teidät tänne vieraaksi. Muutamia tuttuja nämä on paljon uusia, niin ehkä lyhyesti esittäydyn tässä samalla. Mutta Keijo tosiaan otti yhteyttä joku kuukausi sitten ja kyseli, että kertoi, että on ensinnäkin tämmöinen ry perustettu ja sitten kyseli, että voisiko tulla seminaaria pitää meidän koulun tiloihin. Ja siitä homma lähti sitten käyntiin ja tosiaan oli ilo tarjota tilat ja myös ilo tulla lyhyesti kertomaan Suomen kristillistä koulusta ja meidän Jyväskylän kristillistä koulusta tälle porukalle. Keijo antoi tämän otsikon tähän. Koitan ehkä tuohon kysymykseen vastata ja varmaan jotain muutakin tässä kertoo. Lyhyesti siis on itse Petteri Motka, toiminut tämän koulun rehtorina nyt reilun 12 vuotta. Mikkeli-suunnalta on kotoisin, sieltä on ylioppilaaksi kirjoittanut ja sitten tullut tänne yliopistoon. Täällä opiskellut sekä luokanopettaja että liikunnanopettajan pääaineopinnot ja sitten 2010 hakenut eka kertaa oikeita töitä ja silloin sitten tuli lottovoittaja ja pääsi Jyväskylään töihin kristilliselle koululle ja 3 vuotta ensin opettajan tehtävissä ja siitä eteenpäin sitten ollut rehtorin tehtävissä. Ja sillä lailla tietysti sitten on nämä kristillisen opetuksen ja kasvatuksen koulutuksen asiat nyt tullut toistakymmentä vuotta tutummaksi ja vähän myös kansainvälisesti päässyt verkostoitumaan ja Suomen kristillisten koulujen kesken ja niin edelleen. Ajattelin lähteä pienellä tämmöisellä historiakatsauksella, että meillähän on Suomessa tosi vahvat kristilliset juuret ja kouluopetus on lähtenyt tuolta kirkon piiristä, niin kuin tiedätte, ja sitten meille tärkeä henkilö on tämä Uno Symneus, jonka mukaan tämä koulurakennus on nimetty, johon me nyt on siis päästy reilu vuosi sitten muuttamaan näihin täysin uudistettuihin tiloihin, niin kuin Keijo kertoi. Kaupunki teki 14 miljoonaa € remontin ja me saatiin tähän pitkä hyvä vuokrasopimus. Oltiin pitkään editty yli 10 vuotta pysyvämpään tilaratkaisuun meidän koululle. Ja meidän tämän lukuvuoden teemana on juuret ja halutaan vaalia niitä hienoja juuria, mitä koulutuksella, opetuksella Suomessa on ja ennen kaikkea sitä, että se kristillinen arvopohja on siellä hyvin vahva. Tuossa on sitten englanninkielinen slaidi. Tässä on muutamia englanninkielisiä, mitä on tuolla kansainvälisillä areenoilla ollut esittely meidän kouluja ja Suomen koulujärjestelmää, mutta niin kuin hyvin tiedätte ja sanoinkin jo, niin meillä on vahva kristillinen tausta, mutta ehkä viimeisen vuosikymmenen aikana tilanne on muuttunut. Ehkä siihen asti kaikki koulut Suomessa oli jollain tavalla kristillisiä kouluja, voidaan näin ajatella, mutta tosiaan tilanne on muuttunut ja sitten on tullut tarve perustaa kristillisiä kouluja. Teen tämmöisen pienen, tosi nopean historialenkin tästä ennen kuin mennään sitten tuohon itse ydinkysymykseen, mikä oli annettu. Tässä on kuvattu Uno Symneus, niin kuin viittasinkin, niin hän on nyt ollut meillä erityisen tarkastelun kohteena tässä viimeisen vuoden aikana, kun näihin hänen mukaansa nimettyyn koulurakennukseen on tultu. Ja niin kuin tiedetään, niin Suomen tämmöisen kansakoulun isänä tunnetaan myös ja oli myös baptismiehiä ja evankeliumiasialla yhtä lailla. Ja oli tämän ensimmäisen suomenkielisen opettajaseminaarin ensimmäinen johtaja. Ja tuossa näkyy ne yliopiston rakennukset, mitä on silloin 1800-luvun lopulla rakennettu, monelle teistä tuttuja ja tiedetään, että esimerkiksi tuolla juhlasalissa edelleen on Raamatun kohdat siellä isosti näkyvillä ja se historia sieltä asti kantaa ja tietysti Jyväskylällekin on merkityksellinen osa edelleen Suomen suuri opettajan koulutuslaitos täällä meillä. Sitten kun tullaan eteenpäin, 1925 on siis tämä rakennus rakennettu, Jyväskylän toinen kansakoulurakennus
Puistokoulu oli ensimmäinen ja sitten tänne ja tosiaan syynäyksen mukaan nimetty ja tuossa näkyy vähän sitä ilmakuvaa, että vähän keskellä ei mitään silloin on tultu, mutta ensimmäinen koulun johtaja on ollut täällä. Martti Korpilahti on tunnettu meidän kotiseutuneuvoksena, Keski-Suomen kotiseutulla on ollut sanat on häneltä ja esimerkiksi Heinilä Härkien Kaukalo virren suomenkieliset sanat ja oli musiikkimiehiä, oli Jämerä koulunjohtaja ja myös ne kristilliset arvot silloin oli vahvasti esillä. Meidän koulu avajaisia tai nyt näiden uudistettujen tilojen avajaisia kun vietettiin tuossa vuosi sitten, meillä oli täällä kaupunginjohtajat ja kirkkoherrat ja kumppanit arvovaltaiset vieraat paikalla, niin laulettiin samat virret kuin 100 vuotta sitten avajaisjuhlassa Soi kunniaksi luoja ja niin edelleen, niin se oli myös hieno hetki. No, tässä näkyy sitten vähän tätä rakennusta, mutta mennään nyt vähän pikakelauksella itse asiaan. Tuossa vielä tullaan sitten tuohon sota-aikaan, eli tämä toimi sotasairaalana tämä rakennus. Muutenhan tämä on toiminut koulurakennuksena ja tietysti sota-aika on ollut ehkä yksi vielä semmoinen Suomen kansakunnan käännekohta, missä on koko kansakuntana turvattu Herraa ja on saatu se talvisodan ihme ja sitä kautta säilytetty itsenäisyys, mutta tuossa on paljon mielenkiintoista historiaa tässä rakennuksessa myös tuolta ajalta. Marsakka Mannerheim on muun muassa käynyt tässä rakennuksessa perustamassa Sotainvalidien veljesliiton kesällä 40 ja niin edelleen. Niistä voisi puhua pitkään. Sitten on tullut peruskoulu-uudistukset ja sitten tässä näkyy parin vuoden takaa, kun tämä rakennus on purettu Luurangolle ja sitten on rakennettu uutta. Ja mä ajattelen, että se on ehkä jollain tavalla kuvaa myös siitä, mitä me halutaan kristillisenä kouluna tehdä, että se vankka hyvä perusta, mikä suomalaisella koulutuksella on, niin säilyttää, mutta sitten ehkä rakentaa uudelleen sitten tätä kristillistä ajatusta siihen. Ja nyt päästään sitten ehkä varsinaiseen teemaan, eli miksi kristillinen koulu. Tuossa on se meidän koulun näky ja visio, mikä meidän yhdistys on perustettu 30 vuotta sitten, 94 ja 95 on alkanut kotikouluna, siellä on ollut 5 oppilasta ja sitten on toiminut kristillinen linja 97, itse asiassa tämän koulun, Synauksen koulun yhteydessä oli ne ensimmäiset luokat ja siitä on sitten homma lähtenyt kasvamaan pikkuhiljaa, mutta se näky on ollut se, että saataisiin anna takaisin näky ollut sieltä alkuajoista lähti, osa teistä saattaa onkin ollut silloin jo ehkä mukana ja tuntee vielä paremmin niitä ihmisiä ja sitä aikaa. Mutta ehkä ennen kaikkea se, että tietysti olisi paras paikka lapselle kasvaa ja kehittyä ja jokainen saisi kasvaa siihen mittaan, mihin Jumala on tarkoittanut. Ja toisaalta myös se, että sitten on ollut sieltä alusta asti näkyy, että olisi kasvava laadukas koulu, mikä voisi olla majakkana tässä kaupungissa. Ja nyt tietysti kun katsoo taaksepäin, niin aika huikea historia on kyllä hienosti meidän koulua ja yhdistystä siunattu ja sekä niin kuin taloudelliset ja muut toiminnalliset edellytykset ja niin edelleen, niin siitä ollaan tosi kiitollisia. No sitten oli ehkä tämä kysymys, mikä oli annettu, eli miten nyt kristillinen koulu eroaa sitten näistä muista kunnallisista kouluista, ja se on yleensä se kysymys, minkä siis moni vierailija kun tulee, niin kysyy, tai jos vanhemmat miettii, että laittaako oppilasta meidän kouluun, niin mikä tässä on se juttu. Meillähän ei tule yhtään oppilasta automaattisesti osoitteen mukaan, niin kuin kunnallisiin kouluihin tulee tietyn naapuruston lapset, vaan vanhempien pitää olla sitten aktiivisia ja valita sen laadukkaan naapuruston koulun sijaan, minne ehkä lasten naapurit menee, niin sitten, että tulla kristilliseen kouluun. Ja tosiaan, no siinä on niitä, ehkä niin kuin aina ensimmäisenä sanoo, että enemmän on niitä yhtäläisyyksiä, eli anteeksi oliko seuraavalla dialla, mutta tuossa nyt näkyy se, että tämä syy, miksi on lähdetty näitä perustaa, niin se yhteiskunnallinen muutos, mihin jo viittasinkin. Mä vähän siirrän täältä palkkia, niin viimeisen vuosikymmenen aikana tämä muutos tämmöiseen postmoderniin sekulaarihumanistiseen katsomukseen, ja me ajatellaan näin, että ei ole kuitenkaan olemassa arvotyhjiö, eli jotkut arvot jokaisessa koulussa joka tapauksessa on, jotkut arvot, asenteet joka tapauksessa välittyy opettajalta ja siltä yhteisöltä ja niistä oppikirjoista. Ja nyt se on joku muu kuin toi kristillinen tällä hetkellä. Ja meidän koulussa panostaa erityisesti tähän kohtaamisen pedagogiikkaan, se on meille semmoinen tärkeä teema. Me ajatellaan, että se oppiminen tapahtuu vuorovaikutuksessa ja kaikki hyvä ehkä mitä me toivotaan, että jos opettajalla on niin kuin elävä suhde Jumalaa ja sitten
myös toinen toisimme ja itseämme, niin se välittyy sitten siinä yhteisössä myös sitten oppilaille. Mutta tämä oli se, mitä Jasko vähän lähdin sanomaan, eli meillä on valtakunnallinen opetussuunnitelma, meillä on samat oppikirjat, sama struktuuri, koulu näyttää hyvin pitkälti samalta kuin muutkin koulut, mutta sitten meillä on tosiaan mahdollisuus pitää kristillistä sanomaa esillä, aamunavaukset, ruokarukoukset, joulujuhlat, pääsiäisjuhlat, niissä tulee vahvasti se kristillinen sanoma. Ehkä samalla tavalla kuin joitain kymmeniä vuosia sitten kaikissa kouluissa Suomessa on ollut. Eikä siinä on huomioarvosta se, että opetusluvassa velvoitetaan pitää yllä sitä kristillistä maailmankatsota. No niin, sieltä se tuli. No niin. Ja se oli juuri ajan tasalla, eli sieltä seuraavalla dialla oli sen laittanutkin. Eli me ollaan valtioneuvostolta saatu opetuksen järjestämislupa 2004 meidän yhdistys. Ja siellä on tosiaan tavallaan ehtona erityistehtävänä, että opetus perustuu kristilliseen elämänkatsomukseen ja se on niin kuin tarkoitettu sallittu, että saa läpäisyperiaatteella tavallaan kaikissa oppiaineissa näkyä. Ja se on tietysti meille semmoinen iso asia, mistä halutaan pitää kiinni ja sitä vaalia ja myös sitten opettajakin vähän niin kuin jatkokouluttaa, koska yliopistolla sen puolen koulutusta ei saa, että mitä se sitten tarkoittaa. Mutta toisaalta yhtä aikaa niin me ollaan kuitenkin koulu, ei ole kirkko eikä pyhäkoulu, ja se on myös tärkeää aina erottaa, että se hengellisen opetuksen ja kasvatuksen ensisijainen vastuu on siellä kotona ja sitten seurakunnalla. No, tässä näkyy nyt vähän statistiikkaa niin tällä hetkellä meidän koulusta, eli meillä on 1–9 luokat ja 316 oppilasta taitaa olla tämän hetken tilanne noin 40 henkeä, 25 opettajaa ja muuta henkilökuntaa. Ja meidän missiona on laadukas perusopetus kristilliseltä arvopohjalta. Se on se, mitä me joka päivä, joka täällä töitä tehdään. Ja mä ajattelin, että yhtä aikaa pitää olla nämä molemmat kristillisestä arvopohjasta jo puhuttiinkin, mutta yhtä aikaa mä ajattelin, että meidän pitää olla vähintään yhtä hyvä laadukas koulu kuin jokaisen naapurikoulu. Meillä on tässä lähimpänä kouluna Norssi ja sitten on laadukkaita kouluja ja muutkin, että ei vanhemmat tänne oppilasta tai lastansa laita, jos ei se opetus ole vähintään yhtä hyvä kuin siellä. Et sen eteen tehdään kanssa töitä. Mut meillä on maksuton opetus, valtion rahoitus 100% ja sillä ollaan hyvin päästy pärjätty. Ja tuossa näkyy vähän sitä historiaa, mistä jo kerroinkin, eli mistä ollaan lähdetty sieltä hyvin pienestä liikkeelle ja sitten on ollut kaupungin koulujen yhteydessä kristillisiä luokkia ja sitten 2004 on saatu valtiolta se perusopetuksen järjestämislupa ja koulupaikka on vähän vaihtunut aina johonkin, mistä kaupungilla on vähän tyhjää tilaa ollut jonkun koulun nurkissa ja niin kuin sanoin, niin pitkään sitten etitty pysyvämpää tilaratkaisua ja nyt sitten tänne päästy. Tuossa näkyy vähän sitä kehitystä, miten niin kuin oppilasmäärä on kehittynyt ja punainen viiva on sitten tuo oppilasmäärän rajoitus, eli siinä luvassa, mikä valtiolta saadaan, on rajoitus, kuinka monta oppilasta opetuksen järjestäjällä saa olla, ja siihen on sitten pitänyt aina hakea vähän nostoa, että milloin on sitten tultu lähelle. Nyt se on 360 tuo raja, ja periaatteessa tähän talonkaan ei oikeastaan enempää mahu. Ja nyt mielenkiinnolla seurataan, miten tilanne kehittyy, kun tietysti nuo lapsimäärät ikäluokat on paljon pienempiä, nyt noin 0–7-vuotiaana. Mutta uskotaan siihen, että tilausta edelleen tälle työlle on. Tässä on muutamalla dialla sitten vähän koko Suomen tilanteesta, eli meillä on 16 kristillistä koulua Suomessa ja tuossa näkyy niitä kaupunkeja. Sitten meillä on päiväkoteja 28 ja muutama ihan pieni lukiokoulutusta tarjoava yksikkö. Ja Sipilä Jukka onkin tuolla linjoilla, on meidän liiton puheenjohtaja. kristillinenkoulu.fi-sivulta löytyy kaikki nämä koulut, kaikki nämä päiväkodit, yhteystiedot ja myös sitten sitä koulutustarjontaa, mitä meidän liitto tarjoaa. Siellä on kesäkonferenssi tulossa ja sitten monimuotokoulutusta ja erilaisia tällaisia tilaisuuksia sitten, mihin osallistuu. Ja tässä nyt on ehkä, kun miettii Euroopan ja valtakunnan niin kuin globaalista näkökulmasta, mitkä on meidän niin kuin siunauksia Suomessa on tietysti se, että me saadaan valtiolta rahoitus, se on aika poikkeuksellista, harvassa maassa kristilliset koulut saa sitä rahoitusta. Meillä on tosi niin ammattitaitoiset opettajat, motivoituneet opettajat ja meillä on vapaus kuitenkin tässä, vaikka on tavallaan valtakunnan opetussuunnitelma, niin tätä kristillisyyttä pitää esillä, niin kuin siinä luvassa oli. Sitten haasteita on se, että me ei ole saatu 2018 jälkeen uusien koulujen perustamiseen lupaa. Monessa kaupungissa on haettu, on ollut
monia hankkeita, toiveita saada perustaa kristillisiä kouluja, mutta tällä hetkellä ne on kaikki evätty. Yhtenä perusteena se, että oppilasmäärät laskee, ei tänne tarvita uusia kouluja, mutta meillä tietysti se ajatusmaailma on toisenlainen, että maailmankatsomus on se pointti. Nyt alkaa ilmeisesti aika loppua ja se ei haittaa mitään, koska tässä oikeastaan sitten oli ne muutamat diat, mitä olin itse tähän valmistellut. Ja tähän lisäsin sitten muutamista, mitä on täällä kristillisen kasvatuksen koulutuksen tai sieltä verkostossa on valmiita esityksiä ollut, miksi kristillinen koulu ja maailmankatsomus. Tuossa vielä näkyy vähän se, että mihin me nyt halutaan vedota, on se, että kuitenkin toi Euroopan unionin peruskirjan ja YK:n ihmisoikeuksien julistuksen mukaan niin vanhemmilla pitäisi olla se ensisijainen oikeus valita, että minkä maailmankatsomuksen mukaan lasta kasvatetaan. Ja nyt sitten, jos ei ole, monessa maassa Euroopassa ei ole sitä mahdollisuutta, vaan siellä on käytännössä yksi valtion koulu tai kunnan koulu, mihin pitää mennä ja siellä on tietty katsomus. Ja Suomessakin tietysti hyvin harvassa paikassa on mahdollista sitten kristillistä koulua valita. Mutta nyt on viimeinen minuutti ja mä lopetan tästä. Nämä jää sitten Keijolle talteen diate, jos haluaa niitä jakaa, niin täältä löytyy vähän linkkiä ja muuta materiaalia. Mutta ehdottomasti jaetaan. Minä ajattelin kuitenkin, että minä käyttäisin sen oikeuden kysyä yhden kysymyksen, mikä on minusta tärkeä. Sä mainitsit tämän opettajan kristillinen usko ja näkemys. Miten te varmistatte sen, vai varmistatteko te sen, ja sitten, että se opettaja on tietyn tyyppinen, mainitsit sen kohtaamisen. Miten te varmistatte tämän asian opettajien osalta, vai varmistatteko te jotenkin? No se rekrytointi on varmaan ehkä se yksi keskeisin kysymys tai kaikkein tärkein paikka koulu kehittyy ja kasvaa. Että siinä totta kai me ensinnäkin saadaan tosi paljon hakemuksia, kun on tässä opettajankoulutuslaitos vieressä. Nytkin meillä oli ensi lukuvuodelle yksi ihan vain sijaisuusvuodeksi, niin oli yli 40 hakemusta. Katsotaan sitten ensin papereiden mukaan. Me pyydetään jo hakupapereissa ottamaan kantaa siihen. Me kerrotaan, että meillä on tämä opetusjärjestelmässä tämä ehto, että opetus perustuu kristilliseen elämänkatsomukseen, että miten huomioisit sen. Ja totta kai sitten myös haastattelussa niin tuodaan, ei tietysti voi ihan suoraan niin kuin kysyä, että mihin sinä uskot tai miten sinä uskot tai niin, mutta kyllä se saadaan sieltä ihan hyvin aina. Ja tietysti jos tunnetaan sitten, pystytään, monesti on sellaisia hakijoita, jotka tunnetaan sitten eri seurakunnista ja muuta, niin sekin antaa sitten semmoista luottamusta siihen. Miten Petteri sitten näet tämän musiikin, kristillisen musiikin merkityksen? Meillä on tämä nuori musiikin opiskelija, tämä Olivia Joki, ja miten sä näet tämän musiikin merkityksen kristillisessä koulussa? No totta kai musiikki on yksi tärkeä osa sitä kokonaisuutta, että tietysti meillä on ne perusmusiikin tunnit, mutta sitten myös niin kuin puhuin näistä aamuhartauksista ja muista hetkistä, missä on sitten paljon meillä kristillistä musiikkia ja hengellistä musiikkia käytetään. Ja nyt esimerkiksi tällä päättyneellä viikolla meillä oli täällä iso musiikkinäytelmäprojekti, missä oli sitten musiikki vahvasti mukana. En tiedä, oliko joku teistä, mutta se sai paljon kiitosta. Ja sit sä oot itse niin liikunnan opettaja. Näetkö sä, että pitää niin kasvattaa näistä semmoisia drivereita, jotka tähtäävät olympiavoittoon, vai mikä muu on se liikunnan niin merkitys täällä kristillisessä koulussa? No joo, meillä on myös paljon opettajia, kelle liikunta on tärkeä osa, ja tietysti nyt se tulee ihan valtakunnallisesti opetussuunnitelmaakin vahvemmin tämä liikunnallisen elämäntapaa johdattaminen, koska ollaan huomattu, että fyysinen aktiivisuus on mennyt alas ja ollaan laitteilla, ja me pyritään täällä ennen kaikkea tietysti siihen, että se niin kuin hyvinvoinnin näkökulmasta, että tulisi sitä fyysistä aktiivista liikuntaa, mutta totta kai sitten, jos on myös innokkuutta harrastaa aktiivisemmin, niin sekin on meillä mahdollista Jyväskylän Urheiluakatemian kanssa yhteistyö esimerkiksi, että pääsee sitten seuran treeneihin aamuisinkin ja niin edelleen. No, oletteko te tyytyväisiä nyt näihin uusiin tiloihin? Kyllä ollaan tosi kiitollisia siitä, että iso remontti tehty ja aina joitain pieniä juttuja tässä vuoden aikana ollaan saatu joitakin korjauksia kuntoon, viimeisiä fiilauksia, mutta kyllä me ollaan tosi kiitollisia näistä tiloista. Kiitoksia Petteri. Kiitos. Kiitoksia, että me saadaan olla täällä. Tämä on meille tosi tärkeää. Tämähän on Jyväskylässä koko Suomen opettajakoulutus aloitettu, onko se vuonna 1863. Eli minäkin olen Jyväskylän yliopistossa opiskellut. No seuraavana meillä sitten olisi tässä ohjelmassa sellainen esitelmä kuin että millainen on menestyvä
menestyvä peruskoulu tutkimusten ja kokemusten valossa. Ja nythän meillä sitten tulee puhumaan tämmöinen Juha Hentunen tässä, ja tästä sä pääset eteenpäin. Tästä vaan pääset eteenpäin, ja scrollaa tuosta tai sitten noilla. Ja kerro itsestäsi enemmän ja pidä aikataulun. Kiitos Keijo. Toi oli tärkeä, sen takia pannaan tuo kellokin tuohon pöydälle, että sitä voi vähän vilkuilla niin kuin tuolta. Tosiaan olen Hentusen Juha ja täällä on tuttuja jonkun verran näin ja sitten on tuntemattomia. Minä sain aiheeksi menestyvä peruskoulu tutkimuksen ja kokemuksen valossa ja se suoraan sanoen vähän hirvitti, koska minä olen ensinnäkin tällä hetkellä jo vuodenpäivät nauttinut tuosta eläkkeelle pääsystäni ja 38 vuotta kyllä on töitä tehty silloin aikoina. Ja se voisi oikeastaan olla semmoinen kahtia jaettava tuo ura meni niin, että isoissa koulussa noin puolet ja sitten puolet pienissä koulussa. Mä oon tänään kertomassa teille ja puolustamassa pientä koulua. Ja kun mä lähden tästä liikkeelle nyt näin, niin mulla on ensimmäisenä diana tässä tämä ruokkimisihmeen dia, joka Raamatussa, sieltä löytyy Luukkaan evankeliumista. Mua kiinnosti tuo kohta nimenomaan tuo jae tuossa, että minkä tähden 5000 ihmistä, enemmänkin varmaan siinä oli, koska 5000 miestä, miksi ne jaettiin tuolla tavalla, ruokakunnittain ja 50. Ehkä se tarkoittaa sitä, että siinä on vähän enemmänkin joukkoa. Mutta sehän olisi voinut olla jotenkin muullakin tavalla. Ja mun oma kokemus on se, että sillä on merkitys tuolla lukumäärällä siinä mielessä, että kun mä oon ollut isossa kouluissa, niin mulla on ollut ongelmana aina tuntea lasten kaikkien nimet, muistaa ne nimet. Mutta kun niitä on tietty määrä ollut, niin mä oon muistanut ne. Ja meillä on täällä joukossa on tuo Turusen Jose tuolla näin, joka nyt on päättämässä yhtä kyläkoulua. Mä oon ollut päättämässä 3 kyläkoulua, niiden tarinaa. Ja mulla on keskeinen teema tänään, nyt kun mennään tähän itse aiheeseen, menestymiseen suomalaisessa koulussa, niin tämän pienen koulun näkökulmasta, kun mä katson, niin se on keskeinen asia on tämä yhteisöllisyys. Ja tämä yhteisöllisyys tuossa Petterin äskeisessä pitämässä luennossa niin tuli jo keskeisenä teemana teillä, koska sinä toit esille sen, että kristillisyys on se juttu, minkä ympärille tämä koulu rakentuu. Ja mulla tämä mun oma työura, kun se alkoi, niin mulla tämä sysäys tähän lähti sillä tavalla liikkeelle näin, että mä olin tuolla heti valmistuttuani Norssilla 5 vuotta töissä, tai reilu 5 vuotta töissä siellä tuntiopettajana. Ja siellä aivan vihreänä nuorena alaluokkien opettajana sitten sain aina luokan perälle kokeneita pedagogeja, jotka siellä keskenänsä jutustelivat ja sanoivat, että toimiikohan tuo, mitä tuolla nyt yrittää, niin toimiikohan se yhdysluokassa. Ja siitä mulla lähti kysymys sitten siihen, että mikä tämä ihmeen tämä yhdysluokka on. Ja se sysäsi nyt sitten liikkeelle. Ja nimenomaan tänään, kun me puhutaan tämmöisestä menestyksestä, niin mä viittaan nytten 2000-luvun-2006 oleviin PISA-tutkimuksiin, jotka tehtiin 3 vuoden välein on tehty. 2000-luvulla me olimme maailman ihan top 5. Meillä oli lukutaito, tytöillä oli 1. oltiin siellä, 2. oli luonnontieto siellä ja 3. matematiikka. Ja kun näitä arvioitiin tämän tutkimuksen kautta monien maiden kanssa, niin me oltiin ihan topissa. Ja nyt tässä on mielenkiintoista on se, että tutkija Taina Peltonen on
Itse asiassa häntä haastateltiin Maaseudun Tulevaisuus-lehdessä viime syksynä. Ja hän sanoi siellä näin, että pienten koulujen lakkauttaminen on ollut hurjaa. Nimittäin 90-luvulla meillä oli pieniä kouluja vielä liki 1300. Ja vuonna 2024 niitä oli enää jäljellä 300. Toki siihen on varmasti monenlaisia eri syitä, mutta kun me katsotaan tätä diaa tässä, niin meillä on perinteisesti meidän kouluverkkojärjestelmä on suosinut pieniä kouluja. Ja se johtuu juuri siitä, mitä tuossa lukee alhaalla, eli me ollaan harvaan asutuksen maa oltu. Eli on ollut näille pienille kouluille, niiden suosimiselle, niin Suomessa se on ollut menestys. Ja nyt kun lähdetään katsomaan, siis me puhutaan tänään mun kokemus, eli missä mä oon 18 vuotta tehnyt töitä pikkukouluilla, niin se tarkoittaa juuri tällaista koulua, alle 50 oppilaan koulua. Ja mikä on ollut mielenkiintoista mulla tässä nyt, kun me puhutaan kristillisestä kontekstista, niin mielenkiintoista on tässä se, että Suomessa on myös paljon pieniä seurakuntia. Eli meillä ei ole semmoisia megaseurakuntia niin kuin maailmalla on, vaan meillä on pieniä seurakuntia. Minulla itselläni on sellainen tilanne, että olen vuodesta 2012 pitänyt tällaisia niin kutsuttuja kotikokouksia. Toki tällä hetkellä ne ovat tuolla nyt muussa ympäristössä, mutta meillä aloitettiin sillä. Ja sieltä tuli tällaisia arvoja, kodinomaisuus, turvallisuus, yhteisöllisyys, tällaisia käsitteitä silloin seurakunnan niin kuin siinä kontekstissa. Ja minä niitä samoja asioita sitten täällä omassa työssäni opettajana myös sain kokea. Eli suomalaiset koulut, kun me puhutaan näistä kouluista, niin niitä on 3 sorttisia. 1 opettajainen, 2 opettajainen ja sitten 3 opettajainen. Itse pääasiassa olin tuossa 2-opettajaisen kouluopettajana ja johtajana. Minulla oli tuo 3-6 luokka. Ja niin kuin me huomataan, niin sehän vääjäämättä vie meidät sellaiseen, että meidän täytyy miettiä, millä järjestelmällä me lähdemme opetusta sitten toteuttamaan. Ja silloin tuli tämä yhdysluokkakäsite mulle sitten. Ja toisena vielä tuo vuorokurssiperiaate. Ja mä haluaisin nyt sanoa tänään mitä me luemme tuolla ja minkälaisessa tilanteessa opettajat tänä päivänä ovat. Nyt on keksitty ja on uudistettu erityisopetusta, että on niin kutsuttua ryhmätukiopetustakin tai ryhmätukea saatavilla siellä luokassa. Mä tässä esittelen nyt teille eli tästä yhdysluokan toimintaperiaatetta, eli matematiikan ja äidinkielen osalta rakennettiin niin, että ne etenivät vuosiluokan omaisesti. Mutta opetussuunnitelman rakenne on sellainen, silloin kun minä opetin näissä luokissa, oli hyvin niin kuin toisiansa tukeva, koska 3. ja 4. luokalla oli ikään kuin saman sisältöiset asiat siellä pääasiana. Esimerkkinä otan vaikka 3. luokalta, kertotaulut tulivat siellä vastaan. Niitä vahvistettiin 4. luokalla. Ainoa vaan, niin kuin Petteri tuossa mainitsi, että se oli tällainen laajeneva opetussuunnitelma, ikään kuin spiraalimaisesti lähti laajenemaan sieltä alkuluokasta. Ja 5-6 ihan sama tilanne. Joten se antoi sitten resurssia siihen näin, että pystyttiin 2 vuoden aikana omaksumaan ne asiat, mitkä olivat tärkeitä. Ja tämä antaa erittäin hyvän mahdollisuuden sitten tällaiselle yhteisölliselle oppimiselle. Kohta siitä vähän enemmän. Sitä vastoin sitten nämä niin sanotut reaaliaineet, eli ympäristötieto, historia, yhteiskuntaoppi, uskonto ja niin edespäin.
oli sellaisia näin, että niissä oli tällainen niin kutsuttu vuorokurssiperiaate. Eli välillä, vaikka oli 5-6 luokka siellä, ne opiskelivat 5 sisältöä ja seuraavana vuonna sitten 6. Huolimatta siitä, oliko lapsi sitten 5 vai 6. Ja tällä tavalla tämä periaate eteni. Ja nyt kun me mennään sitten Risto Kilpeläisen tutkimuksen kautta, ja Risto Kilpeläinen on kaveri Siilijärveltä aikoinaan. Hän oli luokan opettajana, koulun johtajana pienessä koulussa, ja häntä rupesi tämä aihe kiinnostamaan sitten enemmän, ja niin hän teki sitten väitöskirjan siitä. 2010 on tuolla sitten julkaistu hänen tutkimuksensa siellä. Ja hän tässä, minkä mä nyt olen tähän ottanut, tämä mikä on ikään kuin, no se on nytten otanta on tästä Eläköön kyläkoulukirjasta, jonka on toimittanut Eira Korpinen. Aikoinaan oli minun graduohjaajana siellä. Ja tässä kyläkoulukirjassa, Eläköön kyläkoulukirjassa on monet tutkijat sitten kirjoittaneet tästä pienestä koulusta ja siihen liittyvästä. Ja nyt Risto Kilpeläinen haastatteli 90 pienen koulun opettajaa, ja niiden vastauksista hän lähti muodostamaan 3 tällaista joukkoa. Eli miten kyläkoulun laatu, miten se näkyy opettajia arvioimana. Ja siinä on fyysinen puoli, siinä on psyykkinen ja sosiaalinen puoli ja pedagoginen puoli liittyen oppimis- ja kasvuympäristöön. Ja hän toteaa tässä näin, että nämä 3 integroituu tämmöiseksi saumattomaksi kokonaisuudeksi käytännössä. Nämä koulut yleensä, tuossa kun mä otan tuon seuraavan slaidin tähän, niin puhun vielä sitä ennen tästä fyysisestä ympäristöstä. Tänä päivänä näin, niin nämä kyläkoulut, monet on myyty. Yksityisetkin on saattanut ostaa niitä asuinpaikoiksensa, remontoineet ne. Ja minkä takia ne on ollut haluttuja? Sen takia, koska ne sijaitsevat kauniilla paikoilla. Fyysinen ympäristö on mielenkiintoa herättävä ja sillä on ihan oma tietty tarkoitus ollut aikoinansa. Mä muistan, kun mä menin ensimmäiselle kyläkoululle tuonne Multialle, Sahrajärvelle, yli 100-vuotias koulu oli, niin siellä oli viinimarjapensaita ympärillä. Minkä takia? Sen takia, että kun opettaja oli aikoinaan asettunut sinne kylälle, siihen kouluyhteyteen opettaja-asuntolan puolelle, niin hänellä oli myös siellä viinimarjapensaat sitten sitä varten, että sieltä hän pystyi keräämään. Ja tuolla kun me olimme Multialla, niin siellähän me kerättiin sitten lasten kanssa ja meidän keittäjämme teki sieltä sitten meille kiisseliä ja niin edespäin. Nyt mennään tähän tärkeimpään aiheeseen, eli tähän psyykkiseen ja sosiaaliseen ympäristöön. Mä väittäisin tällä tavalla tänään täällä teidän kanssanne teille sitä, että yhteisöllisyys on tämän ajan nyt tärkeä hetki. Se on tärkeä hetki. Ja yhteisöllisyydelle oli mielenkiintoinen suunta se, että juttelin tuossa toissapäivänä, kävin tuolla Punttisalilla ja miten ollakaan tapasin siellä yhden Jyväskylän yliopistossa olevan tutkijan. Hän oli siellä opettajan koulutustehtävän kertoen siihen näin, että hän on tällaisen uskonnon ja filosofian niin kuin arvopohjan, mä en osaa nyt sitä ihan tarkalleen, mutta siihen liittyen niin hän siellä opiskelijoiden kanssa oli sitä niin kuin rakentamassa, eli valmentamassa. Ja hän sitten rupesi tässä, kun ruvettiin puhumaan tästä, niin hän toi tällaisen mielenkiintoisen näkökulman tähän asiaan. Ja se oli se, että jo valistuksen ajalta on lähtenyt liikkeelle tämä
yksilökeskeisyys. Eli yksilö on se tärkeä. Ja nyt hän sanoo, että nyt me ollaan eletty yli 200 vuotta sen vaikutuksessa, 300 vuotta. Ja nyt sille on tulossa vastapuoli. Sille täytyy rakentaa vastapuoli. Ja tässä ajassa nyt tämä yhteisöllisyys on se juttu, mitä nyt lähdettäköön vahvistamaan. Se on kouluissa, se on joka paikassa. Minä kun seuraan noita playoffsia tällä hetkellä ja siellä on jääkiekkojoukkueet, valmentajat kertovat, mikä se juttu on. Se on yhteisöllisyys. Nyt eletään yhdessä noustaan, yhdessä kaadutaan ja niin edespäin. Okei. Nyt kun mä vielä pikkasen mennään tähän sisälle, tuossa jo aikaa on mulla rajallinen määrä, niin katsotaan mitä me tästä otetaan. Mullakin on näitä slideja, joten mä voin sitten te voitte sieltä lukea sitten siellä Zoomin puolellakin näin ja sitten myös tuo nippu on tuossa, niin sieltä voi sitten lukea niitä. Mä nyt nostan täältä näitä asioita esille. Yhdysluokassa tämä sosiaalisuus, kun täällä puhutaan siitä, on niin kuin sisäänrakennettu. Opettajat pystyvät hyödyntämään ja siellä sitä, että joku on eri-ikäisiä luokkatovereita. Oli hyvin tavallista se, että otetaan vastaan, juuri vaikka 6-luokkalaiselta otetaan vastaan 5-luokkalainen, tuu jeesaamaan minua, tuu auttamaan minua tässä tehtävässä. Jopa mieluummin tutkijat tuolla ovat todenneet kuin opettajalta. Ja toisaalta taas tähän liittyen oli mielenkiintoinen tämä Yhdysluokan idea. Kun minulle tuli 3-6 tuli prosenttilaskut 5-luokalle tulleiden kanssa ja mä lähdin opettamaan sitä näin, niin sieltä eräs oppilas huutaa, hei, mä osaan tän jo. Mä sanoin, miten ihmeessä sä voit osata sen? No, sähän oot opettanut sen jo. He olivat samassa luokkatilassa, ne kolkki 4. Ne kuulivat, kun minä opetin silloin Viikkikuukille niitä. Ottivat sen ja se meni tosta sisään. Seuraavana vuonna he tulevat sitten samalle viivalle sitten opettelemaan niitä, niin sanovat, että joo, mä osaan tämän. Eli se yhteisö on sen vaikutus on suuremmoinen. Se voi näkyä tämä yhteisöllisyys tietenkin ja tulisi näkyä kodin ja koulun välillä erilaisena yhteistoimintana. Jos mä tuosta jotakin haluaisin sanoa, kun me tänä päivänä katsomme tuonne ja meillä on vastassa nyt surullisia aina uutisia, saadaan lukea, miten siellä on puukko heilunut tai pyssyt on heilunut alakoulussa. Ja minä olin 2000-luvulla, juttelin silloin yhdessä opettajan kokouksessa yläkoulun matikaopettajan kanssa ja hän sanoi, että hänen miehensä on saksalainen ja silloin saksalaisissa kouluissa oli jo metallin paljastimet ja metallin paljastimien lisäksi Saksan paimenkoiria ja vartijoita koulun ovilla. Ja minä ihmettelin, että mitä tämä tarkoittaa. Nyt me ollaan suomalaisissa kouluissa vähän vastaavanlaisessa tilanteessa, eikö vaan? Se on aika lailla, voisi sanoa näin, että se ei ainakaan tuo meille turvallisuutta, mitä tapahtuu, että me joudumme tämmöistä nyt tekemään. Tätä yhteisöllisyydestä vielä nytten meillä omassa työssäni oli erittäin tärkeänä oli sellainen myyjäistapahtuma, joka tuossa nyt näkyy tuossa suluissa. Sillä me vedimme tällaista myyjäistapahtumaa 20 vuotta. Se oli yrittäjyyskasvatustapahtuma myös meille samanaikaisesti. Sillä me rahoitettiin meidän retket.
tai koulun ulkopuoliset liikunnalliset mahdollisuudet. Meillä oli koulu siellä lähellä häkärinteitä ja me kävimme aina laskettelemassa välillä siellä. Tai sitten uimahallissa oli ylimääräisiäkin käyntejä, tehtiin sillä tavalla, että lapset saivat uimaopetusta. Se oli hyvin, hyvin tärkeä. Siihen osallistuvat lapset, koulu ja sitten vanhemmat. Siitä nyt en ajan puutteen vuoksi niin pysty kertomaan enempää. Mutta tämän kilpeläisen haastattelevat opettajat toteavat, että kyläkouluilmapiiri, sitä voidaan kutsua kodinomaiseksi, turvalliseksi, luottamukselliseksi, suvaitsevaiseksi ja viihtyiseksi. Joten ajattelen näin, lainaten edelleen nyt sitä Taina Peltosen haastattelua sinne maaseudun tulevaisuuteen, että tuo turvallisen ilmapiirin vaikutus, sillä on todella suuri merkitys. Ja nyt mitä suurempia kouluyksiköitä on lähdetty tänä päivänä muodostamaan, niin hän heitti siihen sellaisen kysymyksen, pystytäänkö sitä tilannetta hallitsemaan niin hyvin kuin suuria kouluyksiköitä ollaan tekemässä. Okei, viimeisenä meillä on tässä jäljellä vielä tämä pedagoginen puoli. Eli Risto Kilpeläinen toteaa, että opettajat tässä tutkimuksessaan, kun he ottivat vielä esille opetussuunnitelman, opettajien oman työn kokemisen sekä tämän yhdysluokkapedagogiikan, nämä integroituivat todella, eli hyvin menivät yhteen. Ja kun me otetaan ensimmäisenä tämä opetussuunnitelma, niin tietenkin pienissä kouluissa piti sen tilanteen mukaan tehdä. Ja siellä oli erilaisia kouluja. Meilläkään esimerkiksi jumppasali, niin se ei ollut edes tämä luokkatilan kokoinen, mikä tässä on. Se oli vielä pienempi. Se oli samalla ruokala. Niin silloin pitää vähän soveltaa, jos pelataan koripalloa tai jotain muuta. Mutta se ei haitannut. Sitä voitiin tehdä vaikka ulkona. Yksi asia, mikä täältä nousee vahvana, on se, että opettajat myös kokivat voimakasta, vahvaa työmotivaatiota. Ja kun opettajilla oli näissä kouluissa pienet oppilasmäärät, tämä yhdysluokan muodostaminen ja sitten siinä toimiminen, ympärillä oleva luonto, tämä työn itsenäisyys, vapaus ja haasteellisuus, sekin on hyvä puoli. Itse kanssa koulun johtajana niin kevyt hallintorakenne on sellainen, että siellä pystyttiin sen oman työn lomassa pystyttiin sitä tekemään. Ja ihmisten väliset sitten suhteet olivat siellä niitä tärkeitä. Ja sitten kun me puhutaan yhdysluokkapedagogiikasta, niin tähän olen nyt sitten lopettamassa ja totean vain näin, että opettajajohtoinen ja tällainen oppilaan omatoiminen opiskelu vuorotteli. Ja toisena merkittävänä asiana, mitä sitten tässä haastattelussa tuli ilmi opettajien toimesta, toisena merkittävänä opetusmenetelmänä ja pedagogiseen oppimisympäristöön liittyen oli nämä opetusmuodot. Ja silloin oltiin ja puhuttiin eheyttävästä kokonaisopetuksesta. Joten nämä olivat tuon pienen yksikön, pienen kyläkoulun mahdollisuudet, joilla sitten Suomea on rakennettu aina siihen asti sitten, kun ollaan tullut. Kiitos. Hyvä, kiitos. Aina se viimeinen sivu siinä, niin mä kysyn sulta yhden kysymyksen. Sitten otetaan vaikka sieltä Zoomista joku kysymys tähän perään. Saanko täälläkin kysyä? Saa, aina mä ensin kysyn tämän. Eli tämä viimeinen. Ihan viimeinen sivu. Niin oliko tässä Kilpeläisen, kun tämä on väitöskirja, niin oliko tässä todistettu millään tavalla sitä, että miten se myöhempi niin kuin tavallaan
oppilaan menestys joko elämässä tai koulussa niin korreloi tähän niin kuin kyläkoulun yhteisöllisyyteen? No, mulla ei ole siihen valitettavasti, en pysty vastaamaan, koska tämä mun otannat perustuu, en lukenut sitä koko teosta, mutta perustin tämän luennon tuohon Eläköön kyläkoulukirjan niihin irtiottoihin sieltä. No sitten kysymys sieltä. Joo, kysyn tätä kysymystä. Mä oon Juhan kanssa jo keskustellut. Kysyn tätä sen takia, että haluan myös teidän muiden näkökulmia ja kommentteja kuunnella. Mä olen Juha ollut jeesaamassa 4 vuotta. Ja Juha, muistat, kun siirryttiin kodeista Sepän keskukseen, niin me heti huomasimme, että jotain menetettiin. Ja tästä, että seurakuntakin vaihtoi ympäristöä, kun puhuit, että koulu ja koulun ympäristöllä oli vaikutusta. Ja vielä otan sen esille. Itse olen paljon miettinyt sitä, mitä menetettiin, mutta huomasin ainakin itse heti, että kun tässä yhteydessä on paljon nuoria miehiä, joilla on mielenterveyshaasteita, niin väittäisin, että he saavat jotakin siitä. Okei, eli se on ollut kysymys, että onko se ympäristövaikutus. Ehkäpä mä kysyn ensin vaikka professori Metsämuruselta, että löytyykö tutkimustulosta, muistatko mitään? No, mä en ole tätä kyllä tutkinut lainkaan, kyllä se nyt sitten, että voin mä jotain niin kuin möröillä äänellä sanoa, mutta ei se kyllä ihan faktaa sitten. Etkä muista mitään tutkimuksia? Se on, maailma on täynnä tutkimuksia ja mä en ole just tuohon tutkimuspuolella kyllä perehtynyt. No onko siellä Zoomissa niin kenelläkään mielipidettä tähän asiaan? Onko teillä, siellähän on pätevää porukkaa, opettajia, rehtoreita, kristillisen koulujen ryn puheenjohtaja. Onko tähän kysymykseen, tähän koulun ympäristökysymykseen teillä mitään mielipidettä tai kokemusta, näkemystä, tutkimuksia? Eikö se alkuperäinen otsikko ollut tämä Suomen peruskoulun menestyminen? Ja Juha toi arvokkaan näkökulman alleviivaan, mitä kerrot. Mutta muistelen tällaista, että myös PISA-tutkimukset, kun oltiin silloin kärjessä, niin miksi, niin aika iso syy tai semmoinen niin tekijä oli myös tämä meidän hyvä erityisopetus, ja sitten meillä oli aika homogeeninen Suomessa tämä oppilasaines, eli mitä enemmän on tullut maahanmuuttajia ja erityisopetusta on riisuttu, tämä on huonontanut meidän niin kuin laatua, että se oli yksi semmoinen tekijä. Kyllä, tuolla voi yhtyä, kyllä, näin on. Vanhasta muistista. Muistaako Jaana, mitä se aina sanoo? Joo, no mä oon joskus seurannut näitä PISA-tutkimuksista, näitä luentoja ja muita, niin kyllähän siinä on ollut yksi tärkeä tekijä se, että niitä heikoimpia oppilaita erityisesti on Suomessa tuettu, niin kuin puhutaan, erityisopetuksen taso. Eikö Suomessa ole jotenkin tämä niin sanottu tukiopetus tuhottu vai onko se? Mitä sanoo rehtori Muotka? Ei kai sitä tuhottu, mutta siis on samaa mieltä noita, ja itsekin kun tuolla Euroopassa käy, niin paljon kysytään tästä PISA-asiasta, ja varmaan just noin teemat, mitä Jose sanoi, niin on niitä, mitä itsekin nostanut, ja varmaan just vielä viimeisimpänä ollut tämä digitalisaatio, että on myös näkökulmia siitä, että se on ehkä sitten menty vähän liian nopeasti, ja nyt ehkä ollaan palaamassa vähän taas oppikirjakynähommiin. Mutta kyllä tukiopetukseen ja tuen asioihin nyt pyritään kovasti panostaa, mutta se, että niiden oppilaiden määrät, jotka tarvitsee sitä, niin se on niin räjähtämättä kasvussa, että erilaiset tarkkauden keskittymisen haasteet ynnä muut, niin niitä oppilaita on tällä hetkellä joka luokassa enenevässä määrin, ja se haastaa opettajaa ja haastaa sitä koko yhteisöä. Kyllä. Tuohon jos ottaisi sellaisen vaan pienen heiton, että tässä kyseisessä tämän kaverin kanssa siellä punttisalilla puhuimme myös näistä median välineistä. Ja lyhyesti vaan siitä, että hänellä oli sellainen tieto siellä ja sitten minä muistuin itselleni mieleen haastattelu televisiossa, jossa Helsingin Sanomissa olevaa toimittajaa, hän ei enää sitten ollut siinä tilanteessa enää toimittajana, ja hänen poika oli sitten haastateltavana, ja poika teki töitä Piilaaksossa
näiden tutkimusten ja näiden median, pelien ynnä muiden maailmassa. Ja hän vaan totesi siinä tällä tavalla, että minä en perheen isänä anna omille lapsilleni ollenkaan näitä välineitä, vaan minä niitä johdatan esimerkiksi käymään luonnossa, tekemään käsillä töitä, eli jotakin käsitöitä, tämän tyyppisiä. Ja tämä herätti minua ainakin näin. Ja sitten tämä meidän keskustelu tuolla punttisalilla vahvistui siinä, että aivotutkijat ja lääkärit ovat samaa mieltä siitä, että kädessä ovat tutkineet 72 pistettä, joilla on suora yhteys meidän sinne aivoihin niin, että kun kädellä tehdään erilaisia asioita, niin ne piirtyy suoraan aivoihin. Kiitoksia. Tämä olikin mielenkiintoinen lopetus. Tämä nimittäin, kun me siellä Intiassa oltiin ja matkustettiin, niin me nähtiin sitten semmoinen intialainen huippuhienokoulu, johon oli kopioitu 12 vuotta sitten suomalainen kotitalousluokka muun muassa. Joo, Marjalla oli joku juttu. Mä haluan sanoa vaan vanhoilta päiviltä, kun koulukuraattorina 70-luvulla täällä oli selkeästi oppilaat jaettu niin, että ne, joilla oli suuria käyttäytymisongelmia ja muita ongelmia, heidät siirrettiin tarkkaan kouluun ja ne, jotka olivat sillä puolella vajavuutta, niin apukouluun. Ja se toimi erittäin hyvin. Mä oon seurannut tätä, miten tämä yhteiskunta on mennyt. Yritetään vaan kaikki saada samaa luokkaa ja miten ihmeessä siinä kukaan loppujen lopuksi oppii. Tämä on mun käytännön kokemukseni. Joo, kiitoksia. Meidän pitää nyt siirtyä sitten seuraavaan esitelmään. Ja tämä, mitä Marja Mäkelä sanoi, niin on mielenkiintoinen sinänsä, että minä olen kerran tavannut muistaakseni jossakin sairaalassa sellaisen henkilön, oliko isäni sairaalassa, joka oli ollut nimenomaan erityisopettaja Jyväskylässä ja ilmeisesti ei missään kristillisessä koulussa, vaan ihan tavallisessa peruskoulussa, ja hän sanoi, että tämä erityisopetus on jotenkin muuttunut. Mutta tosiaankin nyt sitten seuraava puhuja on meillä tullut kaukaa Helsingistä ja myöskin Turusta, Jari Metsämuuronen, ja täällä on semmoisiakin ihmisiä, jotka on tullut pelkästään, Jari, sinua kuuntelemaan, kun he ovat väitöskirjojaan tehneet, muun muassa tuo Jaana tuossa ympäristökasvatuksesta, ja he on lukenut Jari Metsämuurosen tilastotieteet ihmistieteissä kirja, ja sä oot myöskin kirjoittanut laadullisen tutkimuksen menetelmät ihmistieteissä, ja siinä mielessä olet niin kuin sen alan guru, mutta niin kuin Petteri Muotka tässä alussa toi esille, niin ei kristillinen koulukaan eikä mikään koulu voi pelkästään jonkun hyvänkään ideologian pohjalta toimia, vaan myöskin pitää kiinnittää huomiota monen tyyppisiin oppimis- ja kasvamistuloksiin. Ja siitä syystä professori Jari Metsämuuronen puhuu, että mitä on oppimisanalyytikka hänen omasta oppituolimisen aiheesta. No niin, vähän veikkaan, että tänne ei yksikään ihminen tullut kuuntelemaan oppimisanalytiikasta yhtään mitään, mutta saatte silti, mitä tilaatte. Ja se tietysti tematiikka juontuu siitä, että kun pohdittiin tätä, että mitähän mulla voisi olla annettavaa, niin johtuu tietysti siitä, että mä olen oppimisanalytiikan professorina Turussa. Mä olen pitkään tehnyt valtiolla oppimisanalytiikkaa siinä mielessä, että mä olen ollut 30 vuotta kansallisessa oppimisarviointipuuhastelussa mukana. Eli jos jossain teidän koulussa on joskus ollut kansallinen matematiikan koe, ei Maolin koe, vaan nimenomaan Karvin koe tai ehkä OPH:n koe, niin se on sitten mun käsistäni lähtenyt. Analyysit olen tehnyt siellä sitten. Mutta tosissaan mä vähän johdattelen teitä tähän oppimisanalytiikkaan. Tästä voisi puhua monella tavalla ja aivan eri tavoilla, mutta katsotaan nyt, mihin me päädytään tässä asiassa. Tämä alaotsikko on
tietysti vähän tämmöinen, että se mitä oppimisanalytiikka pohtii, se pohtii sitä, että mitä siellä nyt liikkuu siellä silmien takana tai korvien välissä, vai liikkuuko yhtään mitään. Ja mitä me voidaan siitä tietää. Voitte kuvitella, että jos mä olisin sattumalta teoreettisen fysiikan professori ja mä puhuisin mun omasta erikoisalastani tunnin tässä näin, niin teidän päässä ei liikkuisi yhtään mitään. Jos ei ole mitään, mihin se kiinnittyy se asia, niin se menee niin yli, että mä voin sanoa, että itsellä kävisi aivan samalla tavalla, en ymmärrä mitään siitä. Ja sillä ne ei korvien välissä liiku mitään, mutta koulun idea on nimenomaan se, että me johdatellaan pikkuhiljaa oppilaat ymmärtämään, oivaltamaan asioita. Ja semmoinen filosofia, mikä meillä on tuolla Turun oppimisanalytiikan tutkimusinstituutissa Trillassa, on se, että jos jotain opetetaan, niin pitää pystyä myös mittaamaan sitä opittiinko. Ja sitten jos ei opittu, niin sitten pitää pystyä opettamaan näitä asioita. Ja tämmöisistä asioista tässä on muutamia lauseita. Ihan muutaman sanon tästä meidän instituutista sen verran, että tiedätte vähän mistä näkökulmasta mä puhun tässä näin. Sitten vähän tuommoista muinaiset roomalaiset tyyppistä asiaa tuohon väliin, että on sitä aiemminkin tehty. Ja sitten vähän tämmöisiä viimeisimpiä villityksiä ja vähän ehkä tulevaisuudenkin villityksiä, että mihin suuntaan ollaan menossa tässä asiassa. No, pari sanaa tästä meidän Trillasta. Me ollaan johtava digitaalisten oppimisympäristöjen talo. Me yritetään auttaa opettajia toteuttamaan työtään modernissa ajassa. Meidän ajatus ei ole se, että joka tunnilla on tietotekniikkaa tai tämmöistä digitaalista puuhailua, mutta siinä opettajan työn ohessa voi olla osa, tunti viikossa voi olla tämmöistä drillaamista ja tekemistä, ja sitten muuten ollaan opettajajohdolla. Me saadaan tietoa, me pyritään käyttämään sitä hyvään tarkoitukseen läpinäkyvästi, yhdenvertaisesti kaikille. At large scale, tämä on se meidän slogan. Tässä on pari numeroa. Noin 70% Suomen koulusta on tämä Ville-järjestelmä jollain tavalla käytössä. Me saadaan noin 250-300 miljoonaa oppilasvastausta vuosittain, joita mun analytiikkatiimi sitten siellä analysoi. Ja tämä ei ehkä näe kovin hyvin, mutta englanniksi tämä on, mä en ole saanut käännytystä suomeksi. Täällä on sellainen idea, että meillä on tuolla ihan kaiken ytimessä on analytiikka. Ja sitten meillä on arviointeja tehdään, matematiikka on sellainen iso pallura, me tehdään aika paljon matikan kanssa tekemistä, mutta myöskin kielten lukemisen kanssa, tietotekniikkaa, ja sitten meillä on tämmöistä myös hyvinvointityyppistä, että onko kiva tulla kouluun, onko poissaoloja, miten niihin voidaan, millaisia ratkaisuja niihin voi olla. Ja tosissaan mä toimin tuolla keskellä, mä oon proffana, mulla on 10 tohtoritutkijaa siinä, tai tohtoritutkijaa, jotka puolet niistä on tekoälyn kanssa tekemisissä, me kehitetään tekoälyratkaisuja ja puolet tämmöisen perinteisen psykometriikan kanssa, pari sanaa siitä tuossa kohta. Ja me pyritään tekemään semmoisia digitaalisia oppimisjärjestelmiä, jotka vois olla tätä meidän laskevaa trendiä, jos ei nyt ihan suorastaan nostava, mutta kuitenkin että me saataisiin hieman hidastettua sitä. Ja tässä oli keskustelu siitä, mulla on ollut paljon tietoa siitä, että miten se oppimisympäristö vaikuttaa, mutta siitä taas mulla voi olla jotain tietoa, että minkälaisia tekijöitä siellä tämän laskun takana voi olla. Ja tästä oli ihan hyvä pointteja siihen, mutta yksi tämmöinen ihan aivan keskeinen tekijä on se, että ei enää tarvitse osata. Se on siis sama juttu kuin, että vielä 20 vuotta sitten oli aivan yleistä, että jokainen osasi 20 puhelinnumeroa ulkoa. Ja nyt me sanotaan, että olipa tyhmä asia. Ei tarvitse, ne on kaikki tuossa noin. Tai nyt voidaan olla samassa tilanteessa, että mihin mä tätä kaavaa tarvitsen. Tämä on mun kännykässä. Ei mun tarvitse kertolaskuinka osata, kun kännykähän sen kertoo. Mutta sitten me tullaan semmoiseen haasteelliseen tilanteeseen, että jossain vaiheessa se alkaa näyttäytyä typeryytenä. Et jos et sä mitään tajuu mistään, että annapa mulle se saha.
mikä saha, mä katson netistä, mikä on saha ensin. Niin se rupeaa näyttäytymään siltä, että tällä kaverilla ei liiku mitään siellä korvien välissä. Ja nyt sitä rajaa, se raja on siirtymässä. Tämä on semmoinen niin kuin mun näkemys. Mä oon kuitenkin sen melkein 30 vuotta seurannut tätä kansallista ja kansainvälistä oppimistuloslaskua. Niin joku joskus sanoi havainneensa, taisi olla Metropolian ammattikorkeakoulun matikan opettaja 20 vuotta sitten, ja sanoi, että me on 20 vuotta tehty joka vuosi sama testi, ja aina se on mennyt heikommin ja heikommin. Niin 20 vuotta sitten ne sanoi, että tämän heikommin se ei enää voi mennä, ja se on silti mennyt joka vuosi aina heikommin ja heikommin. Eli jotain täällä tapahtuu täällä meidän päässä, joko oppilaat ei halua osata ja halua näyttää sitä osaamista, tai sitten me ollaan laiskistuttu. En tiedä, kollegat on tutkineet, sanoneet, että kysymys ei olisi tästä anti-Flynn-efektistä. Flynnin efektihän on se, että meidän älykkyys on noussut koko ajan. Ja ne on joutunut koko ajan skaalaamaan uudelleen näitä älykkyystestejä, koska me on tultu koko ajan viisaammiksi ja viisaammiksi. Mutta nyt on 20 viimeistä vuotta on käynyt niin, että niitä joudutaan skaalaamaan toiseen suuntaan, kun se älykkyys laskee. Mutta ovat kollegat sitä mieltä olleet, että datoista ei näy, että älykkyys olisi laskenut, mutta motivoituneisuus vastata tämmöisiin kansallisiin ja kansainvälisiin ja älykkyystesteihin on pienentynyt. No niin, vähän tätä taustaa jo muinaiset roomalaiset. Jo noin yli 2000 vuotta sitten jo on testattu ihmisiä, on ollut psykometriikkaa. Kiinassa on virkamiehiä testattu ainakin -200-luvulla jo. Ja sitten Aristoteleen aikana hieman vähän jo aikaisemminkin Euroopassa tiedettiin enemmän, me tiedettiin paremmin. Me tiedettiin siitä, että miltä sun kasvot näyttää, niin siltä se älykkyys näkyy kasvoista. Se fysiognomia oli johtava teoreettinen viitekehys 1700-luvulle asti. Naamasta sen näkee. Tyhmähän sä olet. Tai viisas olet sinä, ylvään näköinen olet sinä. Tässä tarvitaan mitään testejä pitämään. Silmistä sen näkee. Fysiognomia. No sitten se muuttui 1700-luvun ihan lopulla. Tuli frenologia. Kyllä me tiedetään, mitataan kallon muoto, siitähän me tiedetään, onko älykkyyttä vai ei. Sen taustalla oli sellainen idea nimittäin, ja se oli ihan totta, ajateltiin näin, että eri puolilla aivoja on niin kuin erilaisia herkkyysalueita. Jos moraali kasvaa, niin se kasvaa täällä kohtaa, se vaikuttaa myös siihen päämuotoon. Täällä puolella on sitten joku nopeus, niin sitten sen takia tämmöinen frenologia oli jollain tavalla, että ulkonaisesti me nähtäisiin. No tietysti me tiedetään, että tämä on ihan humpuukia, mutta se ei ollut ihan humpuukia, että siellä aivoissa olisi tämmöisiä eri osa-alueita. Se modernimpi psykometriikka alkoi siinä 1800-luvun ihan loppupuolella. Me edelleen käytetään samoja testejä itse asiassa. Tämmöinen aivo tai nopeustesti, se on tämä Choice Reaction Test, kehitettiin näihin aikoihin. Arveltiin, että se olisi suoraan kertoa siitä, kuinka nopeasti reagoidaan. Ja tämä edelleen käytetään modernissa psykologiassa tämmöisenä jonkunlaisena proksynä sille, että miten ymmärtää. Korrelaatio oli keskeinen termi, joka silloin keksittiin Pearson, tai oikeastaan Bravais sen keksi 1844, kun tutki avaruuksia, mutta Pearson ja Galton sitten toisin tänne kasvatustieteen puolelle, että korreloiko se testitulos osaamisen kanssa. Ei se korreloinut mitenkään. Tai se oli niin alhaisia, että ne oli kauhean pettyneitä ne kaverit siellä. Mutta jotenkin tästä nyt on lähdetty liikkeelle. Tuossa mä teetin tietokoneella semmoisen kuvan, jonka mä oon joskus aikoinaan nähnyt, että silloin joskus 1800-luvulla ajateltiin, että kyllä me jonain päivänä me testataan ihmiset silleen, että se sähkö menee suoraan jonnekin koneeseen. Ja en ole vielä nähnyt tämmöistä
älykkyystestiä oikeasti, mutta voi olla, että jonain päivänä joku saattaa semmoisen keksiäkin. Ainakin siellä USAssa kovasti tähän suuntaan ollaan menossa. Elon Muskin Neuralink-idea on periaatteessa tätä vastaava. Meillä on joitain sellaisia kokeiluja ollut, ei meillä siis, vaan maailmalla, tämmöisiä professoritason kokeiluja, että laitetaan indikaattoreita esimerkiksi ihon alle ja sitten brittiläinen proffa, muista sen kaverin nimeä, asetti itsensä tämmöisiä anturoita ja se oppi liikkumaan pimeässä niin kuin lepakko sen avulla, että se sai niitä sykäyksiä oikeaan suuntaan. Ja siihen aikaan kehiteltiin myös tämmöisiä lähetinlaitteita, että jos laitetaan sormus sormeen ja sitten toisella on se samanlainen sormus, niin sitten se niin kuin reagoi jollain tavalla. Ja jos mä oon kauhean vihainen, niin se muuttuu punaiseksi ja sitten vaimo kotona näkee, että se on nyt kauhean vihainen, nyt täytyy olla rauhassa. Tai mikä niiden onkaan, että on me kyllä tämmöisiä kehitelty, mutta nämä ei ole ihan realistisia kuitenkaan tämmöisessä, puhutaan at large scale koulun oppilaiden arvioinnissa. Mutta sitten, mitähän se tänä päivänä oikein on? Lähdetään liikkeelle tämmöisestä ajatuksesta, ja mä nyt keskityn vähän tähän digitaaliseen puoleen, siinä digitaalisessa oppimisympäristössä, minkä kanssa mä teen töitä, niin lähdetään liikkeelle siitä, että on opetusta. Ilman opetusta tai jonkunlaista oppimisprosessia. Sanotaan näin, että sen ei tarvitse olla niin, että opettaja opettaa, mutta se voi olla kirjan lukemista, se voi olla tekoälyn kanssa keskustelemista, niin että on oppimisprosessi. Jonkunlainen oppimisprosessi on olemassa. Jos ja kun tämmöinen oppimisprosessi on, ja me toimitaan tämmöisessä virallisessa yhteydessä niin kuin Suomi, jossa meillä on opetussuunnitelman perusteet, joka on tämmöinen kansallinen normi, jossa sanotaan, että me 1000 ihmiset, jotka osallistuttiin tämän kehittämiseen, me ajattelemme, että meidän lasten pitää osata nämä asiat tässä maailmanajassa. Nämä on meille tärkeitä asioita, ne voi olla historiallisesti tärkeitä asioita, ne voi olla tieteen kannalta tärkeitä, ne voi olla kulttuurisesti tärkeitä, mutta ainakin nämä pitää ymmärtää ja osata. Niin kun tämmöinen normi annetaan, niin sitten sitä opetellaan eri tavoilla. Sitten itse opiskelua opettajan johdolla, tekoälyn johdolla. Mutta sitten kun tämä normi on annettu, niin sitten me halutaan tietää, että osataanko sitä. Tämä on se idea tässä. Niin sitten meillä on tätä oppimisen arviointia. On monenlaista testiä, on kansainvälistä testiä, kansallista testiä. Mä oon itse toimin tämmöisen digiarvitestijärjestelmän kehittäjänä paraikaa. FUNA on Functional Numeracy Assessment, tämmöinen matematiikka, sujuvuus, kuinka nopeasti pystyy prosessoimaan yksinkertaisia laskuja. Murea on Multi-Reading Assessment, joka käytännössä tarkoittaa sitä, kuinka nopeasti yksinkertaisia lukutehtäviä pystyy tekemään, kuinka automatisoitunut se lukuprosessi on. Muun muassa tämmöisiä. Eli me arvioidaan sitä. Jos me todetaan, että on osaamisen puutosta, niin sitten meillä on materiaali, työkaluja oppimisen tukeen. Ja näitähän perinteisesti erityisopettaja on antanut, tai opettaja voi valita materiaalia oppilaalleen. Tiedetään, että Kalle on aika heikko geometriassa, annetaan muutama ylimääräinen tehtävä. Ja digitaalisessa oppimisympäristössä tämä tapahtuu automaattisesti, tai puoliautomaattisesti. On valmiita tämmöisiä oppimisen tuen salkkuja, otussalkkuja meillä. No sitten kun me tiedetään se oppimisprosessista jotain, me tiedetään siitä osaamisesta jotain, niin sitten sitä tarjotaan opettajalle, sitä tarjotaan oppilaalle, sitä tarjotaan koulutuksen järjestäjille ja tämmöisessä isossa maailmassa tai suuressa kuvassa me halutaan sitten tietää, että mihin suuntaan meidän kannattaa mennä, ollaanko menossa alaspäin, pitäisikö tehdä isoja muutoksia, ollaanko menossa ylöspäin, hurrataan vai mitä tehdään. Ja meidän näkökulmasta, Trilan näkökulmasta tämä tapahtuu tämmöisessä integroidussa ympäristössä.
Pystytäänkö erottaa tuossa kuinka hyvin se, että missä määrin niin kuin tavallaan se työ tehdään siellä koulussa, kouluaikana, missä määrin kotona, koska itse olen nähnyt tämän, että tämä työnteon moraali on romahtanut, joka tarkoittaa ei tehdä kotitehtäviä tai tehdä huonosti, ne, vaikka koulussa sitten vielä asetetaan ihan ok. Tämä on ihan oleellinen keskustelu. Me ei ole tutkittu sitä, mutta nyt me ollaan semmoisessa aivan ytimessä kyllä, että tämmöinen time on task on ihan keskeinen tämmöisessä oppimisprosessissa. Mitä vähemmän mä käytän aikaa oppimiseen, niin sitä vähemmän mä opin myöskin. Että on vaikea keksiä semmosia hokkuspokkuskonsteja, että me syötetään, tai semmoinen vanha insinöörikikka, että laitetaan se tenttikirja tyynyn alle ja toivotaan, että yöllä se siirtyy sitten aivoihin. Niin ei se vaan niin kuin tapahdu sillä tavalla. Me ollaan kovin onnellisia tässä meillä Trilan puuhailussa, että se perustuu se meidän luokkaopetusjärjestelmä opintopolku siihen, että sen tunnin aikana mitä tehdään, niin siellä tehdään noin 10 kertaa enemmän tehtäviä kuin kirjatunnilla. Ja on noin 120-200 tehtävää, jotka sun pitää suorittaa. Ja se on sellainen traditio koulussa, että jos et sä niitä saa kokonaan tunnin aikana tehnyt, niin loput on kotiläksyinä. Ja opettajat valvoo sitä, että ne tehdään. Ja ne viestit, joita me on saatu, ne on ollut silleen mukavia meidän näkökulmasta, että oppilaat on innostunut siitä, että ne haluaa tehdä niitä. Ja äiti sanoo, että työn nyt välillä, ei kun tämä on, tätä tehdään. Mutta ei mulla tietoa siitä ole, siis että ihan faktatietoa. Mä menen vähän eteenpäin tässä. Itse asiassa mä skippailen tässä vähän sen. Mutta vähän tästä tulevaisuudesta, mihin suuntaan ehkä saatetaan olla menossa. Ja tämä on vähän yleistä. Tämä ei ole välttämättä oppimisanalytiikan tulevaisuus, vaan tämä voi olla idean tulevaisuus, tai tämä voi olla jonkun seurakunnan tulevaisuus, tai tämä voi olla suomalaisen koulutusjärjestelmän tulevaisuus, tai koulutusjärjestelmän tulevaisuus Intiassa. Tässä on kaksi tämmöistä niin toisistaan poikkeavaa niin tematiikkaa. Toinen on tämä oppimisanalytiikka, learning analytics, ja toinen on sitten disruptio. Disruptio terminä siis viittaa tämmöiseen poikkeavuuteen tai häiriötilaan markkinoilla, niin kuin tiedätte. Ja klassisesti käytetään tämmöistä esimerkkiä, että meillä on tarve jollekin, tässä tapauksessa valaistukselle, niin meillä on kynttilä. Laitetaan tuli siihen ja se valaisee. Mutta sitä kynttilää kehittämällä paremmaksi ei koskaan saada aikaa heppulampua. Se on jotain ihan uutta. Disruptio. Me voidaan tehdä pidempiä kynttilöitä, kauniimpia kynttilöitä ja pidemmän aikaan kestäviä kynttilöitä, mutta se kynttilä ei muutu sähkölampuksi. Ja tästä on kysymys. Mikä on tulevaisuuden näkökulmalta oleellinen? Mitä tämä voi tarkoittaa täällä meidän oppimisanalytiikan puolella? Tuossa oppimisanalytiikan kohdalla voitte lukea ainean tulevaisuus. Kun aika kulkee, niin meillä on tämmöinen hidas alkuvaihe. Sitten voi tulla voimakkaan kehityksen kausi. Sitten se luonnostaan hidastuu se kehitys. Ja sitten toisaalta se tarkoittaa myös sitä, että meillä on vähäistä vaikuttavuutta, suurta vaikuttavuutta ja sitten meillä on taas vähäistä vaikuttavuutta. Monenlaista asiaa kehitetään opetuksen ympärille, oli se sitten lisätään sitä aikaa, tehdään siitä pelillisempää, kannustetaan, hyvin menee, jaksaa, annetaan optimaalisia vaikeustasoja tehtäville, testataan siinä samalla ja näin annetaan parempaa muistuvuutta tai muistetaan asioita. Näin on ollut suuri vaikutus. Mutta sitten me ei tiedetä, mitä kaikkea se voisikaan olla. Mikä voisi olla jotain, mikä vielä veisi asiaa eteenpäin. Ja jos sen ajattelee tälleen toiset näkökulmat, meillä on tämä
business as usual ja sitten kehitetäänkö me parempi kynttilä. Me pidetään sitä jyrkkää kasvua, nostetaan sitä vähän pidemmäksi, kunnes se joka tapauksessa laantuu. Vai keksitäänkö me ihan uusi lamppu näihin systeemeihin? Minkälainen on tulevaisuuden koulu? Minkälainen on tulevaisuuden se tapa opettaa ja tehdä työtä? Mä olen jollain tavalla ounastellut, että tekoälyllä tulee oleellinen merkitys sillä, minkälaista tulee tulevaisuuden koulutus olemaan. Jos täällä on vielä joitain semmoisia, jotka ei ole eläkkeellä, te harvat siellä, niin mä ennustelen, että 20 vuoden kuluttua tekoäly opettaa ja opettaja on mentori. Voitte olla eri mieltä vapaasti. Tämä oli viimeinen kalvo. Okei, mutta mä haluan, että sä, Jari, vielä määrittelet ihan lyhyesti, mitä sinun mielestäsi oppimisanalytiikka tarkoittaa niin kuin 1 minuutin määritelmän? Hissipuheena. Oppimisanalytiikka, siinä on 2 sanaa, se oppiminen ja analytiikka. Oppiminen on jotain, mitä me ei tiedetä, mitä se on. Se on jotain teoreettista meidän päässä olevaa. Oppiminen tapahtuu ja se on ehkä hypotalamuksessa olevien solujen määrän kasvamista tai se voi olla joku neuroverkkojen yhteyksien lisääntymistä, mutta sitä ei voi mitata. Tai voihan sitä mitata, kun avataan kallo, mutta ei me tehdä sitä niin. Oppimista ei voi mitata, mutta oppimistuloksia voidaan mitata. Ja oppimisanalytiikka on sitä, että me analysoidaan oppimistuloksia suhteessa siihen, mitä piti osata tai tavoiteltiin. Tätä mittakeppinä jotain, esimerkiksi OPSien tai jotain tämmöistä. Ja oppimisanalytiikka ihan sitten, jos mennään ihan noihin käytännön asioihin, niin mun näkökulmasta tarkoittaa tämän digitaalisen jalanjäljen analysointia. Saitko oikein? Kauanko meni? Oliko painallus, jonka teki aggressiivinen? Vai miten sun silmät liikkuu, kun sä teit sitä tehtävää? Ja sitä kautta pystytään kertomaan, miten sä sijoitut tämmöiseen osaamisen karttaan. Puhutaan tämmöistä knowledge tracing systeemeistä. Eli täällä on tietty asia, joka pitäisi osata ja se linkittyy 10 muuhun asiaan. Jos et tätä opi, sä et opi totakaan. Ja pitää selvittää, osaat sä tämän, jotta sä voit siirtyä seuraavalle tasolle. Puhutaan matikassa esimerkiksi vaikka 10 ylitys on semmoinen. Jos et sä ymmärrä sitä, sä et voi laskea yhdyslaskuja, et kertolaskuja, että mitään, jos et sä ymmärrä, että numerot muuttuu. Tai jos et sä ymmärrä pluslaskuja, sä et voi siirtyä kertolaskuihin, sä et voi siirtyä potenssilaskuihin, koska ne kaikki linkittyy toisiinsa. Niin tätä tutkii oppimisanalytiikka. Sori, en kertonut tätä. Okei. Tämä oli salaisuus. No, mutta sitten toinen kysymys, mä kysyin sillä tavalla professori Reijo Lappalaiselta, kun sä oot ihan eri alan professori, sä oot biomateriaalitekniikka, mutta sulla on kuitenkin, sanotko sä, että sä oot vuodesta 2000 lähtien noita hommia tehnyt ja sulla on opiskelijoita Itä-Suomen yliopistossa, niin allekirjoitatko sä tämän, että opiskelijat, niin kuin, uskaltaako nyt sanoa, että on entistä tyhmempiä ollut tämän 2000 vuotta jälkeen, vai mitä sä sanoisit sieltä sun praktiikastasi? Ne on parhaita, jotka sulle tulee. Mutta joo, siis kyllä, siis yksi mikä tuossa, kun puhuit niistä kädet yhdistyy aivoihin, niin ihan selkeä romahdus tämmöisissä käytännön taidoissa. Kun ajatellaan meidän alalla niin kuin fysiikassa tai muussa, niin tarvitaan kädentaitoja ja semmoista, niin kuin, että jotain liikahtaa sieltä, että miten mä ratkaisen tämän. Niin siinä on tapahtunut ihan jyrkkä tippuminen. Mielellään kyllä kysytään tekoälyltä tai katsotaan jostain muualta, mutta sitä me pitää kysyä tuosta, että opitaanko me oppimaan. Eli tuo oppimisanalytiikka, vastaako se siihen meille, jollekin, minulle vaikka henkilökohtaisesti, että miten minä parhaiten opin? Tämä on hyvä pointti jo. Meillähän on ihan olemassa semmoinen oma tutkimusalakin kuin oppimisen oppiminen. Ja se on ihan tämmöinen, se makes sense. Eli kuinka mä tehokkaimmin oppisin asioita mieleen painamaan tai näin. Että kyllä sitä oppimistakin voi tehostaa kyllä. Mutta sitten pitää kysyä, että mitä on se
jos siihen liittyisi nimittäin tämmöisen termin kuin hyvä oppiminen, niin mitä on se hyvä oppiminen? Mua se kiusaa tämä termi. Sitä käytetään ihan yleisesti jossain tuolla opetussuunnitelmateksteissä. Hyvä oppiminen, onko se sitä, että mä opin nopeasti vai syvällisesti vai kytkien monenlaiseen asiaan vai niin, että mä muistan sen pitkän aikaa vai mitä on hyvä oppiminen? Onko se sitä, että mä opin unohtamaan oikeita asioita? Hyvä. Muun muassa. Sitäpä ei kukaan tiedä, mutta sitä voitaisiin keskustella enemmänkin. Mutta vielä yksi kysymys sitten sekä sulle, Jari, että myöskin Petteri Muotkalle. Niin sä olet oppimisanalytiikan professori Turussa ja monien oppilaitosten kanssa teet yhteistyötä. Onko minkälaista yhteistyötä Suomen 16 kristillisen koulun kanssa? Ja sitten Petteri Muotkalle kysymys, tai sitten siellä olevalle, netissä olevalle kristillisten koulujen liiton johtajalle, että voisiko olla jotain yhteistyötä? Otatte yhteyttä vaan allekirjoittaneeseen, niin kyllä me saadaan asiat sujumaan. Eli vastaus oli toistaiseksi ei ollut, mutta onko teillä, sä voit mennä tuonne nyt omalle paikallesi, onko teillä mitään ajatuksia sitten, että voisiko olla, mitä pitäisi tutkia, missä haluaisitte, että tekisitte yhteistyötä vai onko ihan nolla ajatusta teillä tässä vaiheessa? No, jos Jyväskylän osalta kertoo, niin tietysti meillä on tässä sellainen, kun ollaan... Odota vähän tuo Petteri odota. Petteri, sano ensin. Sori Jukka, vissiin samaan aikaan alettiin puhumaan, mutta mä olin kertomassa Jyväskylän tilanteesta, ja tietysti meillä kun on niin lähellä tuossa fyysisesti toi Jyväskylän yliopisto, niin se tuo luontaisia joitakin niin kuin yhteistyökuvioita. Meillä käy paljon opettajaharjoittelijoita esimerkiksi, ja sitten myös erilaisia, vaikka nyt liikuntatieteen paljon tutkimusta on tehty täällä, näitä fyysiseen aktiivisuuteen liittyvää ja muuta tutkimusta ollut. Mutta ehkä Jukka kertoo kohta lisää, mutta itse ajattelen, että varmaan semmoista tietoa me ehkä toivotaan lisää, että kuinka tavallaan se, että käy meidän koulupolun, niin miten se sitten tavallaan, tuoko se paremman, niin kun, ja me ollaan saatu jonkun verran esimerkiksi lukioista palautetta, että meidän oppilaat on erityisen, ainakin joissakin tapauksessa niin eteviä ja sillä, että tavallaan että se työ mitä me tehdään, että se hedelmä, koska me aina sitä heti nähdään, että mikä se on, jonkun verran sitä on, mutta Jukka voi jatkaa. Joo, jatka sieltä Zoomista, joo. Joo, no kyllä mahdollista yhteistyölle on ja tarvetta. Me tehdään meidän koulujen kesken niin laatumittauksia, missä erityisesti painotetaan koulun hyvinvointia. Ja miten koulussa viihdytään, kuinka turvalliseksi kokee koulussa olonsa ja myös sitä oppimiskokemusta. Että sen tyyppisiä asioita meillä tällä hetkellä mitataan, mutta esimerkiksi sitten niin kun varsinaisesti oppimistuloksia, niin meidän koulusta useat on ollut PISA-tulokset mittauksessa mukana ja menestyneet ihan hyvin siellä. Mutta tämä Ville-järjestelmä kyllä pysäytti minut kiinnostumaan, että olen kyllä kiinnostunut siitä, että olisiko siinä jotakin minkä kanssa voitaisiin mennä eteenpäin. Okei, ei mennä syvällisemmin tähän, mutta jari.metsämuuronen@utu.fi. Ottakaa yhteyttä, jos kiinnostaa. Ja kiitoksia Jari tosiaankin sinulle, että viitsit sieltä Helsingistä asti tulla. Mä tiedän, että nykyaikana pitäisi järjestää näitä Zoomilla, mutta täällä on semmoisia ihmisiä, jotka halusivat ihan oikeasti sinut tavata. Me joudutaan tämä nyt sessio lopettamaan ja me pidetään noin 20 minuutin tauko, mutta tämä Olivia Joki laulaa tässä nyt laulun meille. Ja en tiedä minkä laulun hän laulaa, mutta hän jonkun laulun laulaa, koska mä uskon, että tämä musiikki on lapsille ja nuorille varsinkin tärkeää. Ja toivottavasti Oliviasta vielä tulee, jos ei tämän kristillisen koulun opettaja, niin sitten jonkun muun musiikin opettaja. Eli Olivia Joki on tämmöinen musiikin opiskelija täällä Jyväskylässä. Arvoisat kristillisten koulujen rehtorit. No niin, laula Olivia. Tämä Zoom-esitys ei lopu, mutta sitten kun tuo Olivian laulu loppuu, niin nauhoitus loppuu ja sitten jatketaan vasta sitä nauhoitusta tämän tauon jälkeen. Mä olen tehnyt kyllä varmaan aika monelle tutun kappaleen, Oi Herra suuri. Saako siihen yhtyä? Saa, jos muistaa sanat, niin laulakaa ehdottomasti mukana.
Ei kuolemaa, pois haittu murheet